Viikon loppua täältä näin. Nyt on tosi alkanut niin aurinko jo. En tiedä, on se pikkusen tänne jo nuomarata palaamaan. Palaammankin joista kohi, että on niin lämpimiä keliä. Tänne viikonloppu lähdetään käymään tuolla löytyn lohella, niin se on lapset vähän onkia siellä sitten lohikaloa. Ja sitten tuli tuolta tosiaan disturbita nyt, niin tilasin vähän vaatteita. Nehän lähti minua heti tukemaan silloin, kun minä kaikki vaatteet meni tosiaan uusiksi, niin piti vähän lisää vaatetta tuossa ottaa disturbita, niin kato ottaa niitä. Emänälle tuli tosiaan otettua tuommoiset kengät halusi emäntä, niin näitä on vissi on miesten niin mallinen, mutta nämä on naisten mallit, niin saa sitten köpsytellä tuommoisilla sitten uusilla kengillä. Nämä on tämmöiset vapaa-ajan, mitkä niitä nyt kutsutaan. Semmoisilla menemään sitten. Sitten otin itselle verkkahousut sieltä. Katsottapas. Tuommoiset verkkarit otin. Niillä tuli käyttöä eilen juoksemassakin ja ihan tuommoiset vapaa-ajan verkkarit ja näin pois päin, niin verkkahousia menee aina. Sitten tuli otettua vielä tämmöiset varkut. Ja siinäpä on varkut. Varkut sitten ja ne on, ei oo yhtä semmoset edes varkun tuntuset, että ihan niinku os peryttelyhousut jalassa. Ei oo ahistavat. Ja disturbihan lupas sitten niin katsojille lupas alennuskoodi. Elikkä pottu. Koodilla pottu 20, niin -20% sop normaali hinta sitä tuotteesta. Se ei koske sitten niin lahjakortteja, rockerskoruja eikä parahoitotuotteita. Mutta kaikkia muita normaalihintaisia tuotteita, niin -20% saapi sitten disturbilta alennusta. Mitään, jatketaan tästä sitten seuraavassa löytyn loheelle. Mennäänpä tuohon isin vierään, anna käsiin. Kävellään tänne päin, tule. Katsotaan milloin isi sai melkein jo kalan. Tuossa kato hirveesti hyppii noita kaloja. No, kato. Ei tarttu. Äiti, ois pitänyt ostaa virveli, kun yksi ukki sai tästä. Joo, mut ei, nyt ongitaan näillä. Elää puttaa vetteen. Ei sillä voi oikein. Tuolla ongella voipi. Pitäisikö mennä tuonne puolen? Tuonne. Siellä hyppii äsken hirveästi kaloja. Nyt. Kato! Nyt. Jes. Isi sai kalan! Pistähän maahan, ettei lennä. Ei se lennä. Laita sankkoon. Kato, sillä on pamppu. Otapas siitä. Kahtokeepa lapsukaiset. Hyvän kokoinen on tuo. Ole hyvä. Minä en nimittäin pamputa yhtään mitään. Noi, kato. Saatiin nyt yksi kala. Joko on hengetö. No niin, semmonen. Siitä saatiin yksi kala. Noilla otetaan natune. Me saatiin jo yksi. Kato minun paikka. No hyi. Teurastajan paikka. Noi. Joo, täällä sitä vaan pullalohilammella olla. Ja meikäläinen saa yhden lohen. Pojat tuolla koettaa vielä. Täällä on hirveä määrä näitä lohia. Pojat koettaa tuolla vielä onkia. Kyllä sillä tuolla veessä on nimittäin lohen. Lohta. Pullalohta poikin. Katsotaanpa näkyisikö kameran kuva. Eihän sinne sua kuvaa.
No niin. Nyt siellä on lohta savusta. Tuollahan ne kojuussa savustaa. Savusta, niin... Emi. Tuosta vähän hyviä rasvoja otetta. Tässä on päivän lounas sitten. Onko hyvä? Ois siellä varmaan muuten kertakäyttö astioitakin ollut. Mm. Ois pyytänyt vaan. On hyvä. Oh. On. No niin, nyt lähdetään löytylohelta sitten jatkamaan matkoa eteenpäin. Minnekäs me mennään? Minä pelasin sinne Korkeakoskelle. Korkeakoskelle? Jos olisi joku nainen on ratin sieltä siihen, niin itsekin älyisi, että jos saa tuottaa... Niin, mutta siis navigaattori on siinä kautta. Nainen ratissa, niin ei tiedä aina mistä löyvettää itsemme. Löyvettäänkö Korkeakoskelta vai mistä koskelta? Tuonne juo. Onhan tämä aika hyvin näköjään suojattu, kato. Kahtokke! Tämmösiä puttoksia, tiedä. Kuinka putoo? Ihan varovasti. Tiedästä mennään rappusia. Ihan varovasti, osataan myö mennä. Pidä sitten koske. Reunasta kiinni. Koske alapuoli. Siinähän on kaide, mistä voi pitellä kiinni. Täällä sitä mennään. Ei oo pakko. Luonto tämmönen oikee polo. Pojat on jo tuolla hirveän kaukana. Luonto polo ku vai? Mikä polo ku lii? Onko eli korkeet portat? Korkea koske joku. En itekään tiedä mikä, mutta... Mitä? Ei, äiti pitää... Joku luonto. Kato tuonne minne. Kosket. Kosket kautta... jotkut. Tuolla niinku jatkus tuo... Semmosia puttouksia. On kirkasta vettä. Oota, Elia, missä? Pojat, enkö minä...